Kiitos kaikki, mä oon Pakpa ja jälleen kysyvään Hello Neighborin tutkiminen. Mulla on tää kultainen omena, meitään tutkii voiko sillä tehdä jotain X-paikkoja. Sitten tutkitaan tästä talosta vielä vähän lisää X-paikkoja. Ja sitten tutkitaan vielä tota mutterikutterihuonetta tuolla ja sitten se kirkko ja mikä se oli, tehdas. Ne on aika tän jakson juttu. Ja niin joo, ja mä haluan vielä sanoa tähän alkuun, että jos te olette uusi kanavalla, mun kanavalta löytyy vanhoista videoista Hello Neighbor 1-20 vanhoja jaksoja, ja sitten näitä uusia jaksoja on semmoinen 25 yhteensä, eli 5 kappaletta tullut, eli jaksoja on yhteensä 25 nykyään. Ja sitten vielä sekin fakta, että tämä kanava tosiaan ei ole vain Hello Neighbor-kanava, että tänne tulee mitä tahansa pelejä, kauhua, hauskuutta, puzzle-pelejä sun muuta, että tämä ei todellakaan ole tämän pelin kanava pelkästään. Mutta joo, asiasta kuudenteen. Missä on naapuri? Naapuri, mä koittaa syöttää sulle tämän omenan. Mulla on herkullinen omena, mä tiedän, että sä rakastat omenia, sä et muuten vaan niitä kasvata. Tai siis kasvata, pidä sun kämpällä ja syö niitä. Toi kamera ärsyttää mua. Naapuri, where are you? Missä olet? Missä on naapuri? Missä on naapuri? Se tunne, kun ennen naapuri löysi joka nurkasta. Nykyään sitä ei löydä mistään. Naapuri, missä sä oot? Mä rikkoppia kaikki sun ikkunat ja sua ei näy missään. Come on, jäbää! No ihan miten vaan sitten, en mä jaksa odottaa sua, kun sä oot jossain hukkanimisessä paikassa. Mä voisin tutkia vielä tätä placea, että kun täällä on tää gramofoni ja tuo. Ja teillä on ollut todella hyviä teorioita tähän liittyen, niin kuin tähän. Että se saattaisi olla mustelläikkä, joka kantaa jotain. Tai sitten naapuri, joka kantaa kuolleita lapsia. Ja sitten jotain, että olisi niin kuin naapurin isä ja toi olisi naapuri. Ja kaikkea ihan pirun kuuleja niin kuin teorioita. Ja tässä on tää gramofoni. Se on kultainen. Pitäis mun heittää tää omena sinne? Okei, se kirjaimesti imi mut tänne. Aha. Mustelläikkähän se siellä liukuu pitkin What? Okei. Mennäänpäs uudelleen. Voidaanko me mennä uudelleen? Mun omena on näkymätön. Ei, se rikko mun omenan. Niin, se rikoit mun omenan. Mä en enää, missä mun omena on. Minun omenani, minun omenani on näkymätön. Se on näkymätön, mä en näe sitä enää. Missä olet, omena? No ihan sama, sinne meni se omena, mutta joo, tuossa tuli ilmeisesti taas demo. Eli mitä demoa nytten pähkäillään? Mun teoria demoon on, että se oli tosiaan se huone, minkä mä tutkin. Se huone on tuolla noin, se minkä mä tutkin viime jaksossa. Se oli juuri tuo samainen, mikä me äsken nähtiin. Aika siistiä, eikös? Ja mitähän muuta. Niin, mun teoria tosiaan on se, että mustelläikkä on nyt jokin hahmo täällä, joka on tehnyt naapurille jotain, koska se meni, naapuri näki, että se meni ikkunan takaa. Todella hienosti liukuen näin, kirjaimellisesti. Ja sitten se avaa sen naapurin oven, jonka jälkeen naapuri on silleen no, tulee tänne, että onko tässä oikeasti joku, että mustaläikkä niinku, tai mustelläikkä, että se on niinku joku paha henkilö ja sen maski olisi siellä kaupalla ja sitten se on tehnyt naapurille jotain. Mutta sitten taas, minkä takia naapuri oli vanginnut sen? Hetkonen. Nyt kun miettii sitä viime alfan loppua, naapuri itki siellä huoneessa, mustelläikkäisiä oven takana. Eli olisikohan tää toisinpäin, että mustelläikkä vainoaa naapuria ja naapuri pelkää sitä, että se olisi niinku taas niinku tulossa sieltä, että naapuri ei se tulee taas sieltä. En mä tiedä. Kun mä yhdistän noin, niin toi on mun teoria. Kertokaa ihmeessä omia teorioitanne, koska toi oli vähän Se näytti meille asioita, mutta samalla se jätti näyttämättä paljon asioita. Joo, se oli kuitenkin aika cool. Naapuri, mä näin just uuden asian susta jälleen kerran. Mä en tiedä, missä sä oot. Sä oot siisti Jannu, sun ikkunoista menee väliä läpi. Mut missä olet siisti Jannu? Naapuri, where are you? Mä en näe sitä taaskaan. Hei naapuri, mitä sä teet siellä?
What's up? Aha. Sä päätit mennä sitten sinne. Mikä tää on? Aa, tää on se lankku. Joo, joo. Mä katsoin, mikä toi on. Mutta toi on tosiaan seinä, minkä mä nostin yksi kerta omia aikojani, koska... No, mä nyt vaan nostin sen. Täällä on tämä huone, jota mä osin vielä tutkia. Ehkä sä tuu tännekin. Mä toivon, että sä et tuu tänne, koska... Koska mä nyt tutkin täällä. Älä vaivaudu tulemaan tänne, naapuri. Mua kiinnostaa, kuka tuolla on. Voinko mä ampua sitä? Ei, mä en voi ampua sitä. Oh my god, mä säikän näitä omenoita. Naapurin... Ah, mä voin nostaa omenoita. Hei, mä ammun sun omenan. Se omena meni sen läpi. Miksi omena menee läpi, mutta luodit ei mene läpi? Kuka siellä on? Kukuu! Okei, siellä on joku silmät. Mustelleikka kenties. Ootko se sinä, Armaani? Mitä tää tapahtuu? Nää omenat? Oh my god, omenat sentään. Typerät omenat, antakaa minun elää. Hello, mustelleikka, ootko siellä piilossa? Mulla on mustelleikän asia, lopeta mun ampuminen. Niin, piilossa ja oh my god! Nyt! Omenat! Lopettakaa! Niin, valmiina ampumaan, syömään naapuri. Mä tuun mukaan tänne vällyjen alle. Noin, nyt me ollaan täällä. Molemmat vällyjen alla. Mä näen sun silmät, by the way. Tää on kyllä vähän mysteerinen olio. Miksi sä oot täällä? Kuka sä oot? Mä ammun sua sinne peiton alle. Vastaa minua, kuka olet? Onko sä herra mustelläikkä vai kuka ihmeen? Okei, se ei kestänyt sitä, että mä tuijottelin sitä siellä. Haukkidokki, joku näkymätön silmähemmo depautti meitin kirjaimellisesti. Naapuri, sun talossa on joku ihmeellinen murhaaja peiton alla. Kannattaisiko mennä katsomaan niitä vällyjen väliin välillä, että mitä siellä on, koska tuollakin on, se ei ole hämähäkki. Mä voin sen sanoa, se oho, aika hyvä heitto. Ja sitten tutkitaan sitä liukumäkeä. Muistan, kun mä sanoin liukumäki, mutta se ei nyt kirjaimellisesti ole liukumäki. Koska se liukumäki, mitä meinasin, on tämä putki tässä, mutta kun me katsotaan tänne, se on ontto. Ei toisin sanoen, että tämä ei ole liukumäki, vaan tämä on se. Tämä on se. Mä näytän, mikä putki tämä on, koska ne, jotka ei tiedä, niin mä näytän niille, mikä tämä on. Tämä on tämä place. Täällä on tämä ihmeellinen paikka, missä voi kääntää tämä vipua. Ja sitten tiputtaa, ilmeisesti tiputtaa meidän aseen. Kiva, meidän ase lensi toi maahan. Naapuri, minun aseeni lensi maahan. Voitko niin kuin mennä pois siitä, että mä saan mun aseen? Kattokaa. Mä ammun tuolla mun aseella, vaikka se on tuolla maassa. Kattokaa, cool. Tää on pelottavaa. Kattokaa tuota asetta, wow. Please, tää rikkoo mun aseen. Tää oikeesti rikkoo mun aseen toi putki. No, siinä on teille putkea. Mun aseeni jäi nyt tonne bukisesti. Saanko mä tämän liimapurkin tästä? No en saa. Mun pitäisi keksiä jotain, jolla voin heittää sinne. Voi naapuri sentään. Anna minun nyt tehdä jotain. Mun pitää hakea joku huonekalu tai joku laatikko, minkä mä heitän, että mä saan jumitettua sen ratasmutteri höskän siellä. Hei, what? Se ase on mulla taas täällä. Okei, kiva buki. Eikä se ei oo mulla, sit se on mulla. No niin, me ollaan nyt täällä. Okidoki. Te sanoitte mulle, että täällä jossain olisi avain. Mä en nyt suoranaisesti sanottuna pysähtynyt mutteri, jonka päällä on avain. Mä en ymmärrä, mitä mutteria te meinaatte, koska täällä ei ole yhtäkään mutteria, jonka päällä olisi avain. Täällä ei oo niinku mitään nähtävää. Muuta kuin, että mä tiputan sinne nyt pallon. Tää saattaa krässätä, koska mä oon huomannut, että joskus mä oon tehnyt näin, niin se on krässätä koko pelin. Noin. Please, älä krässää. Nyt se krässää, kun mä meen sinne. Se mä voin sanoa, että nyt kun mä meen tonne, se krässää jonkun ajan päästä, mutta... Niin, täällä ei tosiaankaan ole mitään. Täällä ei ole avainta. Täällä ei ole mitään. Mä en nyt vitti kovin syvälle mennä, koska täällä on tietty kohta, joka krässäyttää. Mut niin, tällainen place. Ei avainta, ei missään, ei mitään erikoista. Se mun pallokin katosi jonnekin tyhjyyteen. Ja nyt äkkiä pois täältä, nyt tää peli kaatuu. Okei, ja nyt äkkiä pois. Mut niin, siellä ei ole mitään kirjaimellisesti. Siellä ei ole avainta, siellä ei ole mitään pommia tai vastaavaa. Se on vaan mutteripaikka, joka pysäyttää... Tuulimyllyn ääni jatkuu ja kuuluu, mutta se pysähtyy kuitenkin. Ja mulla on kokeilla, voinko mä ampua tää naapuria täällä, tätä demonaapuria. Mä vähän epäilen, että se liiku mihinkään suuntaan, mutta...
No ei se liiku minkä suuta. Hetkonen, onkohan se demo nyt tuolla alhaalla, kun katsottiin se omenan avulla, joka muuttui näkymättömäksi. Naapuri, voiko please antaa mulle luvan sukeltaa maana, että kiitos, hei hei, bye bye, oli kiva nähdä. Mä olen katsoa, onko toi demolle tapahtunut jotain, koska yleensä kun katsoo demon, niin ne liikkuu johonkin kohtiin. Niin olisiko nyt sitten tapahtunut jotain, että se olisi liikahtanut jotenkin se demo siellä, jotenkin mystisesti. Mutta joo, tämä demo place täällä, hyvä. Mä tutkin tämän paikan viime jaksossa, mutta mä keksin sen jutun vasta nyt. Missä naapuri on? Okei, mä katsoin sen demon ja nyt naapuri on kadonnut täältä. Tää on kastelukannu. Joo, vielä nostaa sen. What? Ja tässä on se gramofoni, minkä kautta me tultiin ja mentiin. No okei, mä en tiedä mitä tää on tapahtunut, mutta ainakin sen mä tiedän, että naapuri ja mustelaikka on kadonnut. Että onneksi mä tutkin tän ennen kuin mä keksin mitä omenalla tehdään, koska muuten me oltais nähty niitä tuolla. Aika jees! Ja joo, nyt ois sitten tarkoituksena mennä tutkimaan se kirkko ja tehdas. No mennään nyt ekana vaikka tonne kirkolle, se näyttäis olevan lähempänä. Tai no, yhtä kaukana ne tavallaan molemmat on. Molemmat on kirjaimellisesti yhtä kaukana meitsistä, oh my gosh. Rodi, mä oon nyt täällä kirkolla, niin kuin näkyy täällä ei ole hautakiviä tai mitään. Hieno kirkko. Onks täällä maan alla jotain haudattuna jotain salaista? No eipä näytä siltä. Täällä ei ole mitään. Joten tää kirkkokin, näette miten hienot grafiikat siinä on. Ei toisin sanoen... What? Minkä läpi mä menin äsken? Ahaa, tässä on tämmönen seinä, jonka sisällä on seinä. Jaha. Ahaa, tää on oudon näköisesti tehty tää kirkko. Todella omituisesti luotu tämä rakennus, mutta kukin tyylillään. Ja sit ois vuorossa toi tehdas. Se näyttää vähän paremmin tehdyltä, mutta ei sekään nyt kovin erikoisempi voi olla. Ainakaan viimeksi siihen ei päässyt kovin lähelle niin kuin normaalisti jaloin. Saa nähdä, pääseekö nyt. Sun lystiä, niin kädet yhteen lyö. No niin, me ollaan ihan kohta täällä tehtaalla. Huomaa heti, että sen graafinen ulkonäkö alkaa näyttää vähän mössöltä, eli mä vähän epäilen, että siellä ei ole mitään sen kummallisempaa sisällä. Okei, siitä ainakin menee läpi. Tai no en mä tiedä, ei mikään mun luoti on osunut. What, siitä ei mene läpi? Okei, harvinaista, siitä ei mene läpi. Meinkö mä läpi? No, minä menen läpi, mutta mikään muu täällä ei mene läpi. Täällä kuuluu tää ääni. Miksi tää... Tää näyttää vähän siltä, että olisi kiinteä kappale. Minkä takia ne on tehnyt tästä tällaisen NS-kiinteän? Koska yleensä kiinteis kuuluu tämmönen kävelyääni, niin kuin mulla nyt kuuluu. Miksi tästä on tehty tämmönen kiinteä? Nyt mä alkaa kiinnostaa. Anteeksi, mitä? Nää luodit ei mene veden. Come on! Voinko mä kävellä tämän veden päällä? Nyt musta alkaa tuntua siltä, että sen päällä voi kävellä, koska se käyttäytyy noin. Oh my gosh, tämän päällä voi kävellä. Tää on lattiaa. Se tunne, kun vesi on lattia. Huu, minä kävelen vetten päällä. Huu. Anna minulle uusi omena, saat paljon vettä. Saat paljon vettä, vaikka naapuri ei siitä tykkäisikään. Mene nyt pois, mulla on puun kasvatus kesken. Sä et tiedäkään puun kasvatuksesta, miten tarkkaa hommaa se on ja miten paljon sun pitää antaa siihen vettä. Sun pitää antaa se oikeesti todella paljon vettä. Niinku siis oikeesti ihan rutkasti vettä. Aika silleen omalla tavalla se näyttäisi siltä, että se puu kasvaisi vieläkin. Onks samaa mieltä naapuri, toi puu näyttää siltä, että se oikeesti kasvaisi niinku vieläkin tosta pidemmäksi. Tai niinku korkeammaksi oikeestaan. Naapuri, teekö semmonen diili, että rikotaan noi kamerat? No, what sä näit mut? Eikö sä oikeesti nähnyt mua? Come on, naapuri. Ihan varmana sen... Toi on ihan pöpi mies. Mä seison melkein sen vieressä ja se ei muka näe mua. Näetkö sä nyt, jos mä rikon ton? Siis mitä ihmettä? Siis mitä ihmettä, naapuri? Come on, mä seison tässä! Come on, mä seison tässä! Miten sä et näe mua? Bukaaks tää? Naapuri? Naapuri rakas, älä nyt sano, että sä oot noin rikki. Sä et voi olla noin rikki, naapuri. Oh my god. Siis mä olin sen naama edessä ja rikoin ikkunoita ja sit se menee siihen. Kuka tää ikkuna rikko? Kuka tän rikko? Entä tän? Kuka nää oikein rikko? Tuolla se. Naapuri, mä näin, että se... Se oikeesti menee tonne. Ei näihin, naapuri. Tää on surullista. Miksi? Taas, naapuri.
Voi ei. Oi ei. Mitä sulla on? Miksi sä meet noin omituisesti? Mitä sä nyt tutkit? Mä oon tässä aivan sun edessäsi. Ehkä me seurataan vähän aikaa tän miehen tekosia. Siis mihin sä juoksit noin nopeaa? Ai tänne. Naapuri Venttapomei! Minä en ole ihan noin nopea. Ai, siellä sinä olet! Laitat karhun ansaa vai? Mitä sä teet? Okei. Mä näin ton ihmeellisen hypyn. No mutta joo, mä en oikein tiedä, mitä mä nyt kommentoisin tän naapurin omituisia liikeratoja tässä muuta kuin että... What? Mitä sinne tipati? Musta on vähän huolestuttaa, että tämä naapuri ei ole oikein kunnossa. Se vaikuttaa vähän siltä, että sillä ei olisi oikein kaikki niinku... Kaikki oikein mukana. Siinä on suuria ongelmia kaiken lisäksi. Se on jumissa! Se itse meni tuonne ja jäi jumiin! Miksi sä hyppäsit sinne, jos sä jäät jumiin sinne? Come on! What? Mä voin kiusata sitä oikeesti? Moi naapuri raukka! Näpyri niituttavani rätiritirällä. Hälö näpyri. Okei, se tipahti alas. Jee, me saatiin se irti ja tämä jakso tältä erä tässä. Toivottavasti tykkäsitte, muistakaa se motivaatio näpylää. Ja kiitos kaikille, jotka sitä painaa. Ja me nähdään taas ensi videossa ja pysy sitä rataa. Moikka!